eli silloin kun ura loppui urheilusta, niin managerointi, eli lähtisi tekemään niin kuin nuorisotyötä. Ja se ei välttämättä liity aina urheiluun, että se voi olla ihan mikä tahansa taiteilija ja lähtee ohjaamaan heitä sillä tavalla, että mä kerron mun hyvät ja huonot puolet ja sitten ei ohjaa näitä ihmisiä niille hyville puolille, millä mennään eteenpäin.